Tästä lähtee laiskan ihmisen iltapizza. Se on pakastepizza. Dr. Ötker. Älyäthän toki poistaa muovisen suojakuoren päältä, ennen kuin laitat pizzan uuniin. Esilämmitä uuni valmiiksi. Ja kun uuni on riittävän lämpötilan saavuttanut, laitat pizzan uunipellille noin 10 minuutiksi. Siellä on. Ja sitten vain odotellaan. Pizzan pinnalla on havaittavissa vulkaaniseen toimintaan viittaavia elomerkkejä. Voit ottaa sen uunista ja syödä. Näin! Hoppla! Iltasi on pelastettu. Makunsa puolestaan tämä Dr. Ötker on yksi niitä parhaista niin kuin valmispitsoista. Mutta on tämä ihan saatanan hyvää.